Metadatan määrittelystä käydään ilahduttavalla frekvenssillä tappeluita ja mä en halua määritellä metadataa. Mun mielestä metadata on tavallaan huono sana tai huono termi. Useimmiten sillä tarkoitetaan rakenteista dataa, rakenteista aineistoa, ja sitten se, että mikä tekee siitä metadataa, on se, että se on rakenteista dataa jostain muusta datasta. Eli se on niin kuin dataa datasta, tämä on tämä tyypillinen määritelmä metadatalle. Mut paljon enemmän silloin, kun sitä käyttää, niin siinä olennaista on se, että se on niin kuin rakenteista tietoa jostakin. On se sitten niin kuin kirjojen kuvailutietoa tai kuvien kuvailutietoa tai museoesinekokoelman kuvailutietoa. Kaikki tämä on rakenteista tietoa ja se on tavallaan metadataa, mutta mikä erottaa tuolin kuvailun nimenomaan metadataksi sen sijaan, että se olisi tietoa siitä tuolista, niin en tiedä. Kuvailutietostandardit on kulttuuriperintöalalla, niin kuin sanoisinko, huomattavan kattavia ja niin kuin hyvin ja tarkkaan määriteltyjä, joka on toisaalta tosi hyvä asia sen takia, että se tarkoittaa, että se aineisto on niin kuin yhdenmukaista aika laajasti ja jopa niin kuin yli laitosrajojen, eli jos saa niin kuin 2 eri kulttuuriperintölaitoksesta tietokannan, niin ne voi suht helposti yhdistää ja katsoa niitä kokonaisuutena, mikä on tosi kiinnostavaa, koska niin kuin kulttuuri on yhtenäinen kokonaisuus eikä rajoitu instituutiorajojen mukaan. Toisaalta nämä kulttuuriaineistojen kuvailustandardit jättää paljon sellaista määrittelemättä, mikä on niin kuin tärkeää yhdenmuotoisuuden tai yhdenmukaisuuden tai niin kuin tasalaatuisuuden näkökulmasta. Usein ehkä käytetään asiasanoja, jotka tulee jostain sanastosta, mutta sitten toisaalta henkilönimet tai paikan nimet kuvataan niin kuin miten sattuu, tai vaikka kirjastoluetteloissa usein siten, miten ne on kirjoitettu nimiösivylle, koska se on yksi periaatteista. Mutta silloin, jos halutaan katsoa, että mitä kaikkea on julkaistu Pariisissa tai Helsingissä tai Turussa, niin se, että jos ne on näiden paikan nimet on kirjoitettu hyvin erilaisilla tavoilla, niin siitä tulee ongelmaa. Samaten tekijänimien monimuotoisuudesta on tosi paljon haittaa. Toki tähänkin on sitten niin kuin, tapoja kiertää tätä, eli esimerkiksi Virtual International Authority File sisältää persialaisesta runoilijasta Rumista niin vähän yli 400 eri kirjoitusmuotoa hänen nimelleen, joiden avulla sit voi myöhemmin yrittää paikkailla näitä kokoelmia takaisin kondikseen. Kuvailutiedot on avoimesti saatavilla niistä kuvista tai objekteista, jotka on viety Finnaan. Eli meillä on sellainen periaate ollut, että ei viedä Finnaan pelkkää metadataa. Eli me viedään kuva ja sen mukana sitten se metadata. Eli toistaiseksi ei ole vielä pääsyä esimerkiksi koko siihen metadatamassaan, mutta tämäkin on sellainen kysymys, mikä toivotaan, että kun saadaan uusittua meidän kokoelmahallintajärjestelmä, niin voitaisiin sitten viedä metadataa, tarjota sitä sitten vaikka toista reittiä tai vaikka jonkinlaisena dumppina, jolloin siihenkin pääsisi käsiksi ja sitä voisi sitten jollain tavalla käsitellä tai visualisoida tai tutkia. Yksi siihen liittyvä ongelma on, että se kokoelmadata on ollut pitkään sisäinen työkalu. Eli sitä ei ole ajateltu julkaistavaksi dataksi, vaan se on sellainen meidän museon työntekijöiden työkalu ennemmin kuin sellaisen julkaistavaksi ajateltu kokonaisuus. Että siinä on ehkä sellainen kysymys, että kuinka paljon keskeneräisyyttä tai puutteellista dataa voidaan hyväksyä, että se voitaisiin viedä julkaistavaksi. Jokainen objekti tai kuva tai tämmöinen museotallenne saa tällaisen yksilöllisen tunnisteen, jolla se on löydettävissä.
Tietenkään se tunniste ei nykypäivänä ole enää niin tärkeä sen tiedon löytymisessä, se on enemmänkin tämän arkiston järjestämisessä tärkeä. Eli nykyään harvempi asiakas sitä kuitenkaan sillä tunnisteella etsii, vaan asiasanoilla. Mutta jotta me voidaan löytää juuri se tietty kuva, niin tietysti sillä täytyy olla tämä yksilöivä tunniste. Eli näin on meidän kaikkien kokoelmien osalta. Näiden yksittäisten tunnisteiden lisäksi näillä objekteilla on tämmöinen hankintaerä, eli se kertoo, että mitä kautta ne on tullut museoon. Eli tämän luetteloidun aineiston, eli jolle on annettu nämä tunnisteet ja viety ne tietokantaan ja kuvailtu kuva kuvalta se sisältö, niin mitään ongelmaa ei ole sinänsä. Ne on löydettävissä, mutta hankalampi osa meidän kokoelmia on sitten tällaiset erät, joita ei ole vielä ehditty käydä läpi. Ja se on hirveän hidas prosessi käydä ne kuva kuvalta, niin kuin nykyään tehdään. Ja jokainen kuva täytyy kuvailla erikseen, menee todella paljon aikaa. Eli voitaisiko me kuvailla niitä hankintaeriä tarkemmin ja tarjota niitä sitten ihmisten haettavaksi ja selattavaksi, jolloin tieto niistä kokoelmista, joita ei ole vielä ehditty käsitellä, tulisi myös museon ulkopuolelle. No näissä rajapintapalveluissa, niihin liittyy standardeja, tämmöisiä niin sanottuja OGC-standardeja. OGC on Open Geospatial Consortium, joka on asettanut tämmöiset standardit näille rajapintapalveluille ja niitä noudatetaan ja tehdään standardien muotoista rajapintaa sitten. Ja sitten taas nämä kaikki sekä latauspalvelut että nämä rajapintapalvelut on kuvailtu semmoisessa maanmittauslaitoksen ylläpitämässä paikkatietohakemistossa, minne kerätään paikkatietojen metatietoja. Niin siellä nämä kuvaukset on tehty sitten semmoisen JHS 158 mukaisesti, joka käsittelee paikkatietojen niin kuin metatietoja. Metadata on yhä enemmän avoimesti saatavilla, varsinkin kansainvälisesti, mutta kyllä niin kuin myös Suomessa. Se vaihtelee kyllä tosi paljon niin kuin, laitosten suhteen, että minkälaista se on ja kuinka paljon sitä on tarjolla. Tietysti jos katsoo tutkimuksen näkökulmasta, niin musta olisi kivaa, jos sitä olisi mahdollisimman kattavasti tarjolla, kun taas useimmiten tuntuu, että kulttuuriperintölaitokset ajattelee, että ne niin kuin kokeilee jollain erityiskokoelmalla ensin tai julkaisee jotain pientä. Ja se, että tällaiset rajatut aineistot, niin niiden rajaus harvoin sattuu yhteen sitten sen kanssa, että mitä niillä haluaisi tehdä. Me ollaan tietenkin vuosikymmeniä tehty kuvailutietoja meidän aineistoista, että ne on löydettävissä. Nykyään se on itse asiassa sellainen hajautettu metatiedon tuotantomalli, eli me vastataan vaan osasta sitä metatiedon tuotantoa ja sitä metadataa tehdään myöskin sillä tuotannossa, eli tavallaan siellä niiden ihmisten toimesta, jotka tekee myös se itse ohjelman. Eli meidän on mahdollista saada tutkimus- ja opetuskäyttöön erillisillä sopimuksilla. Me osallistuttiin pari vuotta sitten Helsingin yliopiston Digital Humanities hackathoniin, mihin me tehtiin erillissopimuksella, luovutettiin osa niistä kuvailutiedoista tosiaan sen tutkimuksen ja hackathonin ajaksi niin tutkimuskäyttöön. Sen lisäksi me ollaan julkaistu osa meidän metatiedoista tarkemmin tämmöinen radion lähetysrekisteri ja sitten TVn lähetysrekisteri. Ne on kummatkin jostain 90-luvulta, niin ne on myöskin saatavissa avoimena datana. Valitettavasti ei ihan kokonaisina, mutta sieltä löytyy esimerkiksi ohjelman lähetysajat ja ohjelman nimitiedot ja tällaisia tietoja. No, eli meillä on tässä itse asiassa parin vuoden aikana ollut vähän projekti, ja meidän tavoitteena on, että me saataisiin niitä kuvailutaitoja vielä lisää joko avoimesti saatavaksi tai sitten että me voitaisiin tehdä joku julkinen tietokanta niistä. Mutta haasteita on varsinkin se, että se metadata on aika vaihtelevaa laatuista ja me myöskin vähän pelätään, että siellä eri vuosikymmenenä on ehkä sellaista dataa ja kuvailuja ja tietoja, kuten esimerkiksi ihmisten puhelinnumeroita tai vaikka haastateltavia oikeita nimiä,
jotka ei ole tavallaan tarkoitettu julkiseksi, koska tosiaan se tietokanta on tehty sisäiseen käyttöön. Ja sitten myös joitain tekijäoikeusjuttuja siihen liittyy, eli esimerkiksi ohjelmiin liittyvät lehdistötekstit, on näiden lehdistötekstien tekijöiden tekijänoikeuden alla. Sinänsä ne meidän arkistossa tekemät ja yleläisten tekemät ne kuvailutiedot olisi sinänsä Ylen omistuksessa ja sinänsä avattavissa. Ja sitten vielä kolmas kysymys on ja laajempi on tämä yksityisyys ja mihin tämä uusi tietosuoja-asetuskin vielä asettaa omat haasteensa. Eli mitä tietoja me voidaan julkaista ja miten niistä esimerkiksi tulee henkilörekisteri ja tavallaan silloin se on myöskin, kun ne julkaistaan, niin se on tällainen niin kuin henkilötietojen käyttötavan muutos, joka aiheuttaa sitten omat harkintansa. Metatiedot on avoimesti saatavilla. Ne on kaikki lisensoitu CC0-lisenssillä ja me tehtiin tosi paljon työtä sen eteen, että näin saatiin tehtyä ja se on todella arvokasta, koska nyt sitä metadataa pystyy hyödyntämään monenlaisissa yhteyksissä. Ja sitä hyödyntämistä tietysti lisää sekin, että meillä on nämä avoimet rajapinnat, että sitä pystyy koneellisesti lukemaan sitä metadataa. Formaatteja, mitä me käytetään, me tuetaan muutamaa formaattia, mitä organisaatiot tuo. On museoiden Lido, siirtoformaatti, arkistojen EAD-formaatti, kirjastojen Mark 21, Dublin Core-formaatti ja sitten viimeisimpänä tuettuna formaattina on kansallisen audiovisuaalisen arkiston käyttämä Forward-formaatti. No, Finnan jäsenorganisaatioiden tulee olla ammatillisesti hoidettuja organisaatioita. Tämä liittyy ihan siihen, että Finna halutaan pitää palveluna luotettavana ja kun pähkäillään esimerkiksi näitä aina aika pulmallisiakin avaamiskysymyksiä, että voidaanko tekijänoikeussyistä avata jotain aineistoa tai voidaanko tietosuojasyistä avata aineistoa julkisesti saatavilla, niin siihen vaaditaan tietty ammattitaito ja punninta että ne päätökset voidaan tehdä. Ja sen takia tämä niin kuin ammattimainen toiminta on yksi näistä edellytyksistä. Kyllä mä sanoisin, että kuvailukäytännöt ja kuvailustandardit noin yleensä vastaa toisiaan, mutta sitten jos taas ajattelee niin kuin pitkää ajanjaksoa, kun ne kokoelmat on usein syntynyt kymmenien vuosien aikana, niin sekä käytännöt että standardit on usein muuttunut siinä välissä. Ja tämä taas johtaa sit siihen, että ne aineistot on epätasalaatuisia. Sitten toisaalta tässä on niin kuin paljon sellaista, joka ei välttämättä liity siihen kuvailustandardiin, että mitä on kuvailtu minäkin aikana ja mitä ei ole ehkä kuvattu ollenkaan. Toki myös yksittäiset kuvailijat niin kuin noudattaa standardeja eri tavoilla ja eri paljon, jolloin kaikesta tästä syntyy vaihtelua sinne kokoelmaan tai siinä kuvailuihin ja ne voi olla ongelmallisia. Kulttuuriperintölaitosten kuvailijat tekee tosi hyvää työtä ja ne näkee sen niin kuin tasalaatuisuuden tärkeänä. Ja siinä mielessä se aineisto on niin kuin, verrattuna moneen muuhun aineistoon niin tosi hyvälaatuista. Ja silloin se kysymys jää siitä, että eri tutkimuksia varten se, että kuinka tasalaatuista aineistoa pitää olla, niin se vaihtelee, koska kaikki ovat kuitenkin vain ihmisiä, niin sen takia siellä voi olla epätasalaatuisuutta, ne ei välttämättä ole standardin mukaisia, mutta suurempi ongelma on juuri se, että ne standardit ei varsinaisesti määrittele niin kuin, tasalaatuisuutta kaikille sellaisille kentille tai tiedoille, joiden olisi syytä olla yhdenmukaisesti kuvattuja. Esimerkiksi just nämä niin kuin kirjoittajat tai paikkatiedot tai vuositiedot nyt sentään tai aikatiedot on yleensä suhteellisen hyvin kuvattuja. Mut vielä enemmän sitten se on niiden järjestelmien ongelma, koska ne yhä nojaa niin paljon vapaaseen tekstiin, jolloin kaikki jää aina sille kuvailijalle
varmistaa, että tähän ei tullut lyömävirheitä silloin, kun se jotain syöttää ja ihmiset eivät voi olla niin täydellisiä, etteikö niitä sinne tulisi. Ja vaikka se ei normaalissa käytössä, niin kuin ihmisten käytössä tai hakukäytössä tai tämmöisen niin kuin kokoelman hallintakäytössä niin haittaiskaan, niin silloin kun sitä aineistoa haluaa katsoa kokonaisuutena laskennallisen tutkimuksen kautta, niin silloin nämä yksittäiset virheet alkaa kasaantua ja kerääntyä silleen, että pitää nähdä paljon työtä sen aineiston putsaamiseen.